tästä lähtee tämä tarina. Onkohan se tosi? 1, 2. 1, 2, 3, 4. Jou. Metsäkissan kanssa lempi aikaa partsilla vietti. Metsäkissa se siinä kenties mietti. Missaisiko se Valle? Vai katselisko taivaalle? Risu kasaankin aurinko kurkotti. He yhdessä taivaalle tuijotti. Katri Helena lauloi ja puhelinlangat Wendin. So neuvon kuulin mä sen kyseisen trendin. Aurinkoa nyt menet katsomaan ulos. Tässä on kenties kaiken tulos. Kiersi kyseinen sateenkaari auringon ympäri. Auttaako tässä edes pyrkkyämpäri? Onko tässä kyseinen merkki? Ei tietää voi ees elävä erkki. Niinpä kävelin kohti metsää. Ei kukaan nyt voi mua estää. Ja näin muukalaisen metsässä. Hän näki ihmisen metsässä. Hän näki ihmisen metsässä. Tule lähemmäs muukalainen, niin tanssitaan. Wendy päätti matkaa jatkaa ja selvittää, onko tää faktaa. Onko kaikki vaan höpö juttua, kunnes vastaan tuli pari tuttua. Mikä tää juttu on? Hän kysyi. Soittaako kello taas pimpeli pom? Onko muumit kanootissa? Vai kaikki inkkarit laaksossa? Say what? Tahdon tanssia muukalaisen tahtiin. Nyt lähdemmekin muukalaisjahtiin. Tästä metsästä en enää löydä seuraa. Muukalainen vain mulle seuraksi kelpaa. Keitän hänelle iltateetä ja jauhamme yhdessä kyseistä teetä. Muukalainen naurahtaa ja rokki se kajahtaa. Tule lähemmäs muukalainen, niin rakastutaan. Muukalainen kuunteli poppia salaa, mut minäpä sanoin, että anna palaa. Muukalainen. Tule lähemmäs muukalainen, soloillaan. Tule lähemmäs muukalainen. I'm out. Kiitos. Hyvä. Erikoinen omalaatuinen. Uskoni uusi.